Hei, mun nimi on Riikka Nieminen. Mä olin just tässä takana ulkoministeriön kokouksessa oikeusministerin tiloissa. Me käsiteltiin tällaista Oviedon sopimuksen lisäpöytäkirjan luonnosta, mikä käsittelee sitä, että mitenkä vammaisia voidaan pitää tahdonvastaisessa hoidossa. Ja meillä on Suomessa terminä tämmöinen tahdosta riippumaton hoito, mikä on paljon laveampi termi kuin tämä tahdonvastainen hoito. Ja itse toin nyt tällä kokouksessa kuitenkin esille sen, että ylipäätään sitä hoitoa pitäisi saada, että omien kokemusten pohjalta sitä ei välttämättä saa, koska nimenomaan kun on vammainen. Mutta toki tämä tahdosta riippumaton hoito on aika vaikea juttu ja siinä tulee huomioida sellaisia asioita, että kun lähdetään rajoittamaan ihmisten perusoikeuksia ja kosketaan tähän ihmisen itsemääräämisoikeuteen jollain tavoin, niin sen pitää olla aika perusteltua ja tarkasti määriteltyä. Sen lisäksi toin esille siellä kokouksessa sen, että meillä on olemassa esimerkiksi vammaisia vanhuusneuvosto, että miten meillä ei voisi olla myös tällaisia artikloja pehmentämässä sitten mielenterveysneuvosto, tai mikä sen nimi voisi olla, että olisi erillinen neuvosto, joka käsittelisi juuri niitä asioita, pitäisi huolta siitä, että nämä sopimukset on paikallisesti joka kunnassa tai maakunnassa sitten oikeasti niiden sopimusten mukaisia sitten kanssa.